that bitch down. Hyvää huomenta, päivää ja tervetuloa taas Taivattoman kaupungin pariin. Perinteiset ongelmat jatkuvat. Mä tuossa sain sen uuden levelin, mikä oli tuo milestoneen, mikä antoi meille lentokentän. Airport travel in the faraway lands. Tourist benefit greatly from plane traffic. Airport needs road connection, but can freely place at the mappi. Aivan. Unique building. Saatinko mä mitään uutta? Emme saanut. Construction. Aldo City. City service building. Mitäköhän mulla on city service buildingia vielä rakentamatta? Mulla on kaikki nämä. Mulla on kaikki nämä. Mulla on kaikki nämä. Aha. Building need to be placed road size. Tää on niinku kaiken huippu. Okei. Alright. Can be placed freely. Okei. Jaha, mulla on sitten jotakin henkisiä ongelmia sitten koneen kanssa tässä videossa. Olen tosi pahoillani, että tämähän on osa numero 11. 10 osaa nauhoitin melkein putketta ja se ihmettelet vähän jutun muuttumista. Mä unohin tässä off-kamerana taas perinteisesti. Mä sain tuon 65 000 täyteen ja seuraava tavoite on 80 000. Sitten mä asennin pikkumodin, mikä antaa mulle mahdollisuuden ostaa nämä kaikki tontit. Kaikki tontit, me saamme monumentitkin käyttöön. Tuolta noin. Ja, nyt se FPS-ongelma rupeaa korjaantumaan. Mutta ei mitään vakavaa, kunhan pysytään tuossa 30, niin ollaan kaikki onnellisia vai mitä. Mä muistelin, että meidän piti huimaksi katsella meidän öljyjalastamon hommaa taas jälleen kerran. Mutta sitä ennen meidän pitää ratkoa tässä jaksossa se liikenneongelmat, mitkä sitten tulevat johtuvan teollisuuden kasvusta. Tai ore-käsittelythän meillä on tässä alueella. Ore-hommia olisi meillä tässä. Jos me seurataan tota vuorta tien kanssa, että ollaan noin tosta noin. Sitten veettäis tie tonne satamalle, niin se antais niille mahdollisuuden aika hyvin. Lähettäis niinkö digi tuosta ja sitten käännyttäis. Otetaan tuo metsä tuosta laittaa aika lailla. Tuosta noin ja tänne pistettäis motorille menoreitit ja tuloreitit tästä, vaikka tuosta kikkaltais jotakin. Ajattelin silleen tätä vuoren laittaa seuraltais päätiellä, eli se on, me lähetään tuolta noin. Tuosta pistetään tuohon. Niin kyllä me otetaan tuon ihan freely muoto, niin me saadaan vähän vielä paremmin. Tuosta. Mä epäilenkin, että tässä vuoressa on oreja. Tuosta näyttää hyvältä ja oho! Autosave modi näyttää vähän vittuilema. Tuosta olisiko noin. Jaha, me pitää upgradeittaa nää tiet, mutta minun mokani. Näin. Me saan tämmönen kiemura. Mä otin näköjään väärän tien vahingossa. Sehän tällainen blurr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 r
saman tien, koska mä tiedän, että sitten tulee ongelmaa, jos emme tee niin. Tämä antaisi niinku mahdollisuuden päästä niinku helposti tuonne satamaan sitten tämän teollisuuden täältä. Ja mikä tulee olemaan kumminkin puhdas ore-teollisuus, ore-teollisuus, mikä tulee olemaan mienti ja aika lailla myyntivaltteinen. Mikä aiheuttaa varmasti päänsärkyä monille. Twiittejäkin tullut lisää. What's wrong with Prague, Prague College Service? Trust building up. Teillä on aina ongelmia ton Garbagen kanssa, vaikka mulla olisi kuinka hyvä. New building. I know I can make an airport, mutta mä en halua tehdä sitä vielä. Ärsyttäväkö pitää muistutella noin. Näin. Otettiin vähän väärät tiet käyttöön.
Mä abandon talo tällaista. Mä tuun tässä varmaan jossain vaiheessa tulemaan tekemään näistä modeista semmonen 5 modia, mitä sinulla pitää olla tai tyyli. Tai mitä sinä tarvit. Slope too steep. What the heckaa? Really? Slope too deep? Mä en todellakaan haluais tän ylimääräisiä mutkia tänne. Oh my god, ette oo tosissaan. Ku mä en haluais tohon sitten sellaista just tähän näin tätä. Saataiskohan me tästä sitten slope too steep. Slope too steep. No, me ei oo pakko tehdä tohon näkeen tollanen, koska muuten me ei voi tätä toteuttaa. Niin me pitää asukasmääriä paran... Oh my god, näitä commercial zone demanteja. Se on jatkuva mulla. Mutta joo, tästä tulee vähän tällainen... Sitten koska me halutaan moottoritieaksessi, mä muuten yhden tällaisen latailen, mutta mä en ymmärrä oikein mikä. Tää on joku poistumiskeino moottoritieltä, mitä mä ymmärsin. Että tämän avulla saa helposti poistumiset tehtyä. Mikä sinällänsä ei ole paha. Kun tätä katsoo näin poistumistienä. Tietenkin meillä on aina tämä ylityssysteemi tällainen tässä mahdollista asettaa. Mutta... Katsotaanpa mikälainen tämä on. Tollaset parkkipuistot. Tää vois muuten toimiikin tossa kohin oikeesti. Oi ei, tän pitää purkaa kerralla. Ei voi kerralla purkaa pois. Apu, paa! Tällä siinäkin tosi paljon ihmiset tehenee. Mutta kattoo vähän noita tuuleja. Mikkoihin me tää niinku haluttais. Tämä laitaisin tän tuolta Steam Workshopissa. Ihan vaan kokeilu mielessä ajattelin. On tossa semmonen hyvä tilanne. Eli... Tum tum tum. I know you have a problem. Slope too steep. Oh my god. I know you don't like this. Niin joo, tossa on tota vuoristoa. Pitää pikkusen varmaan tehdä tämmöstä kierrukkaa. Saataiskohan me siitä se. Sen mä tiedän, että tällä puolella on... Ton suuntainen liikenne. Näinpäin menevä liikenne. Oho. Oho. Pikku moka. Pikkusen ton vuoren takia tätä laittaa eri tavalla kuin minulla oli suunnitelma. Mutta olen aika varma, että tämä tulee toimimaan. Tai no, mä epäilen ainakin, että tämä tulee... Hyvä minä. Onneksi meillä on tämä tuuli tässä. Noin. Kun tämä näyttää siltä, että me pystytään sitten tähän tekemään tällaiset isot tiet ja... Me joutuu pitää tämmöisellä pikkutienä, niin mä toivon, että me saadaan sitten totakin jollain tavalla täällä valtavaa valtaisaa ruuhkaa helpotettua. Tuon mä tein se vähän Mikä helikotin takia kaikki yhtäkkiä rupes tästä kulukkeen? Tweetti. Vieläkö te valitatte? Mulla on jotain tekstuuriongelmia nyt. Nyt kyllä pitää mennä kyllä optionsiin ja katsoa. Pilgrim amountit. Tilt shift amountti. Hike. Shadows. Hike. Mä pistän noin päälle. Antialaisinkin, että nuo. Kuvasuhekki on vaihtunut. Okei, mäpä korjailen seuraavassa videossa ennen nämä. Okei, joo. Nyt uusin päivityksessä tuli Shirper Volume säätö tuonne gameplay.
Okei, okay, in-game, map editor, asset editor, okei. Okay. Tää tulee olemaan todella mielenkiintoinen suma purkaa. Musta tuntuu, että meidän on pakko luopua tästä tiestä, koska se aiheuttaa tähän sumaa. Mikä ei ole hyvä. Se aiheuttaa aika pahat sumat, boho. Mikä ei ehkä ole hyvä juttu. Koska osa kääntöä, osa menee suoraan. Mutta joo, jatketaanpas tätä. Eli katsotaanpas nyt tarkemmin tota orea. Se menee aika lailla just tuosta, ja jos rajaa pitkin mennään. Me otetaan täältä tämmönen... Ha. I wanna change you that kind. Ei kyllä toi oteta ihan tollaseks, tää on kumminkin teollisuusaluetta. Jos me otetaan tällainen... Ihan tämmönen vähän asennetointumimpi asenne tähän hommaan. Noin ja... Ei, snappingit kiitos pois. Mä en kyllä ymmärrä. Otetaan tollanen pätkä tuohon. Vilkaista vähän tuota ore-tilaan, että okei, toi se asiassa on hyvä, erinomainen sinällänsä. Sattuman kauppaus pikkusen ottaa tosta metsäteollisuutta, mutta siellä on niin vuokkaapa. Ja tänne päin sitten me saadaan katsoa tehtyä sitten tuota asuinaluetta, mitä me nyt kauppa-aluetta kaipaillaan, niinpä. Seuraan tästäkin tätä metsää sillain soppelisti näin täältä. Näin, vähän kierretään tosta ja mennään näin ja käännytään tuon. No niin, katsotaan miten tässä käy. Me pitää katsoa vielä nää pikkutiet tästä jotenkin soppelisti sillä, että nää kattaa mahdollisimman paljon. Okei, okay, mahdollisimman vähän kumminkin risteyksiä pitää saada. Olisiko tuosta soppeli? Tällainen välitie. Sitten tuosta jos otettais tällainen välitie. Olisiko tuossa on pikkusen ehkä pitkä välitielle matka. Noi, oh. Tuo muuten pitää laittaa kaksi jalkasena. Haha, heitinpä huono herjan. Kaksi jalakasena. Ehehehehehehe. Alright. Nää tulee olemaan nämä tiet täällä ongelma. Slope, space is altibri occupied. Tänne päin mä pystyn tekemään, mutta tänne päin ei. Okei, no tää on yksisuuntainen, niitä ei oo mitään nykytsutusti vakavaa. Hetkinen. Really? Okei. Okay. Mulla on... Kine. Minkälainen tuo alatie tuolla? Kumpakohan tuo? Tää voi tulla aiheuttaa ongelman tai sit ei. Mitä? Joku lähti tulemaan sieltä. Mihin sä menet? Tätähän ruvettiin heti käyttää. Mielenkiintoista, mielenkiintoista täytyy sanoa.
Okei, mä tänne tein toisen sataman luodakseni sellainen osan tästä tänne kertyvästä sataman aiheuttamassa ruuhkasta poistin. Sillä, ja se auttoi itse asiassa paljon. Meillä on 6 miljoonaa rahaa, joten meillä tämä teollisuusalueen tekeminen, ja niin kutsutun kaivosalueen tekeminen ei ole iso urakka. Mutta tuosta me tehdään tollanen hauska tie taas. Nyt mä en vilkas, mistä kohe se suurin piirtein alkaa. Tuosta, että me ihan kokonaan tehdään tonne kaivosaluetta. Tosta suurin piirtein, tuosta noin. Hei, down boy! Näin. Tuohon ei tullu, tuohon tuli valot. Mä ajattelin, että muutetaan tää yksi suuntaiseksi sittenkin, niinpä. Se tulee tuolta. Tuo suunta voisi olla tonne menevä ja tämä. Näin. Ihan vain menotienä. Näin. Meillä on nyt kumminkin varoja tehdä ja suunnitella tää tieverkko tässä paremmin ja vähän paremmin siis suunnitella niin kuin normaalisti. Käytetään nyt ainakin yksi jakso tähän. Ui jaa, niin me ei voi upreittaa noita yhtiöteitä. Mikä tulee olemaan niin kutsutusti pikkuruinen ongelma. Kun ideana tässä on katon noinko, me laitetaan nämä niin tollaset stop-merkit ja tollaset poistuu. Siinä on vähän tämä idea. Okei, voit näistä tehäkään 2-kastasi yksi suuntasi. Eli meidän pakko upreittaa ne näin. No kiva! Ja niin halusin hyvän tien ja hyvän toimivan tieverkon ja mut ei. Meidän pakko tehdä 6-kastasta tästä. Mikäköhän tää toiminto on? Mä en ole ennen tällaista nähnytkään tässä pelissä. Oh, uusi toiminto tullu. Oh my god. Please come to me. Come to me. Hei, nyt. Noin. Ja sitten me käytettiin vuototietä. Why you don't give me that kind of service? What? Aivan. Mikäköhän toi se koominen oli? Okei. Okay. Hyvin mielenkiintoisia sekoamisia välillä. Mutta sillä me ei voi ikinä mitään, kun jokin päättää seota. Pitäisikö me upreittaa tämäkin pätkä näin. Okei, katsotaan saataisko me tämä upreiteltu. No, vaikka sitä valitte, että slope to right. Tää kyllä vähän tulee vaikuttaa tätä liikennettä, mutta mä laitan tuon pikkutiet kumminkin. Tänne tulee isoa kaivollista jollaisesta valtaiselle alueelle, joka päästä satamaan. Joo. Koska me halutaan kumminkin tuoltakin tuolta tulessa hyvä mahdollisuus. Okei. Okay. Why you do not like me? Okei, okay, toi lyhentää osan matkaa kumminkin tuolta tulevia
tämä pakottaa osa menemään tuonne. Tuomme muutetaan vielä yksituusuuntaiseksi. Slopis do deep. Wow! Sehän toi kyllä äskeisen kokeilla, mutta ei nyt. Oh my god. Really? Okei. Okay. Eli me nyt keksii, miten me tästä tehdään tämä. Noin. Sielläkin yksinkertainen ratkaisu. Tähän tulee... Joo. Sieltä jopa oikeeta työkalu. Tunnen itseni hyvin viisaksi. Joo, mä tunnen itseni aina välillä hyvin viisaksi, välillä hyvin tyhmäksi mieheksi. En mä kyllä peitteni miehenä yleensä. Mutta siis... Näin. Yeah. Nyt nääkin muuttaa vihreälle kaikki. Ai hetkinen, onks nää kaikki vihreänä? On. Jep! Mulla meni jossain välissä. Työkalut tsekais. Neko hetkinen. Mitä ihmettä? Hetkinen. Mihin suuntaan tästäkään? Tästä tullaan näin. No, kyllä mä mennään sitten ihan oikeaan suuntaan. Joo. Mutta tällä kertaa me katsotaan vaan tää alueen tieverkkokuntoon. Meillä tulee omat haasteemme täällä aika monessakin kohin. Koska me pitää huomioida sellaisia asioita kuin, että me pitää tehdä mahdollisimman vähän risteyksiä. Mä en halua tähän nyt risteistä, vaan mä haluaisin niinkö tämän yhdistyvän tänne, tämän tien tuohon risteykseen. Taikka... Nämä mä haluan tälle. Kun otetaan tosta tuon vapaampi käsi, niin mä saan pikkusen tollanen kaare tuohon. Mikä tarkoittaa, että meiltä... Ja pikkusen risteystä pois tuolta. Noin. No, siltä jää vähän aluetta käyttämättä, mutta sinällä se ei mitään vakavaa. Sillä, että jos me laitetaan sut tuohon puoliväliin ja sut tuohon. Mä haluan kumminkin semmosen kohtuullisen orgaanisen näköisen tästä. Että tuosta me halutaan osa-alueesta käyttöön kumminkin. Ja mulla tulee tossa vähän riskiristeysalue tässä näin. Tässä on iso riskeysalue. Mutta periaatteessa me voidaan helpottaa... Tätä sitten muuttelemalla näitä yksisuuntaisiin sitä mukaan, kun me tarvitaan. Noin. Tuossa tulee olemaan iso riskeysalue, mutta... Tämä. Miten me tämä ratkaistaan? Ajattelin, että tehdään semmonen tuosta tonne. Tuosta. Näin. Käännetään tuohon. Mikä tulee kyllä taku varmasti aiheuttamaan ongelmia. Alright, tähän. Jop. My brain say there is something kinky. Okei. Okay. Tuonne. Mä varmaan, jos tämä kaupunki rupeaa käymään pelkäksi tällaisesti aika monotoniseksi, niin mä aloitan varmaan kakkoskaupungin tuohon rinnalle. Vähän eri tyylillä. Mä sen kattelin vähän, minkälaisia vaihtoehtoja meillä olisi pelata. Okei. Mä en ollut tietoinen, että mä voin tehdä tollasiakin mutkia. Mutta nytpä olen. Haluan kumminkin mahdollisimman paljon tästä katettua.
Meillä on nyt aika hyvä katte tänne. Vielä vetään vedet tässä jaksossa tänne, mikä tulee omaa hauskuutensa olemaan. Onko meillä vesiputki tossa sopivasti? Kauppa-alueella meillä on kova kysyntä, mikä tarkoittaa, että meidän ostovoima on hyvällä mallilla. Tulevaisuutta varalle vetään tonne. Ja... näin. Mies tuonne. Ja mun tämäkin alue kartoittaa. Kaippa. Noin. Sitten tulee tämä haastenurkkaus tuohon. Otetaan sitten... noin. Ja noin. Sitten tehdään näin. Sitten olisiko tuosta tuolla... ei, kun otetaan tuosta. Sitten me käydään vielä tähän videon lopuksi, me käydään vähän kattelemassa mun kaupungin infrastruktuuriongelmia ja mä sitten katsotaan mitä tuolla kaupungilla on tapahtunut ja tollaista. Okei, tossa jää vedetön pakko. Me on pakko vetää tostakin putki. Noin. Mutta joo, meillä on tää Paris tieinfrastruktuuri nytten kunnossa. Räskäntä tulee olla varmaan vetää sähköt. Tänne meille tulee sitten asujaloittaja tällaista tähän. Tuossa meillä olisi pieni... onko tuossa meillä tuossa pieni mahdollisuus... farmaukselle? Eikö se ole öljyä? Mutta meillä on aika lailla tuo ore-alue tuolla nyt hyvällä mallilla. Eli me saadaan tuo ore-kattavuus. Herranjestas, tuolla on kovaa tuo ore-kattavuus myös. Tuosta noin, jos me saatais tuommoinen tie. Tällainen jännä tie tosta. The champions. Okei, tuo on hyvällä mallilla toi. Okei, me tullaan aika hyvin tuo oreteollisuus tänne nyt saamaan. Mikä tuolla vesitilanne muuten tuli jopa mieleen. Jeps, no water up. Noin. Right, tuli twitti. Okei, me tehdään 17 tonnia viikossa, eli se on noin 50 tonnia. Oh my god, paljonko mulla on turismi lisääntynyt? Okei, nämä myös pitäisi sitten hellittää muutenkin liikennettä ulospäin. Ja mulla olisi myös ideana, että me saatais johonkin tänne rautatie, mikä kulkisi sitten tosta yli ja yhdistys tuonne. Tulevaisuudessa tänne me laajennetaan. Mutta hei, käymäpäs vilkaisemassa, mitä täällä kuuluu. Okei, täällä on kohtuullisruuhkaa. Joo, tuo auto saa... Sabe Blugari kyllä pitää poistaa tuo modi. Täällä sujuu liikenne, okei. Täällä on kyllä komea näköisiä nää talot täällä. Ei voi muuta sanoa, mutta hei, meidän pitää katsoa tätä kauppa-aluetta nytte. Kauppakaupunki, policies. Katsotaan pystyttäisikö me täällä high tech housingi. Mä en tiedä vaikuttaako se millään tavalla. Tästä mä sen pikkualueen muutin kerrasko taloalueeksi ja tällainen farmin alu... oh my god. Water problems? Why? Oh yeah. Siksikö ei putki? No, se selittääkin todellakin vesiongelmat. Carpake problems? Why? Tätä motaria mä en tiedä, onko mä näyttänyt, mutta... mä voin vaan sanoa, että mun moottoritiet ovat legendaarisia risteyshelvettejä suoraan sanottuna. Okei, tää on vähän turha, niinkö tolta kannalta, mutta... hei, se on yksi vaihtoehto. Koska liikentävaihto, mitä enemmän reittejä alueelle, sitä paremmat vaihtoehdot, paremmin sä pystyt pitämään liikenteen. Täällä on tuo roskahomma pikkusen ongelmallinen, niinpä... otetaan tänne insinaattori. Tää kyllä aiheuttaa... pollutionia
Mulla ei tai olla täällä missään pollutionia. Jeps, muualla kuin tällä alueella. Siellä ei mikään tappava ole. Se näyttää pikkuhiljaa myös korjaantuvan. Se saattaa olla siitä, että mulla oli roskien keräys, roskisten tyhjentely täällä ollut päällä. Jep, ja on vieläkin. Mulla on, oh my god. Nyt on pakko. Jätehuolto. Tuolta. Landfill-usaake 43%. Mikä ihme nyt on ongelman nimi? Mutta katsotaanpa, saataisko me voitais yksi insinaattori pistää ihan vain tai pari. Noin. Okei, mä tiedän, että ette tykkää. Tässä on mun sähkötuotanto. 12 tonnia viikossa. Upkeep nuclear power plantti. Tekeläistä me voidaan muuten. Yes. Okei. Ihan hyvällä onnella voidaan tekeläiset kaikki poistaa. Teillä kumminkin jonkun verran toi upkeep on. Katsotaanpas. Harness powered clear solar renty. Se on tonne 200 upkeepi. Meillä on vielä siinä rajoilla, mutta mä ajattelin, että voitais kattoo tältä patopaikka, niinkö vaikka. Slop is too deep. Musta tuntuu, että ainoa paikka padolle on tässä. Olisiko vähän tommonen leveempi. Tämmönen pato kumminkin tänne, mikä sitten providoi mulle jonkun verran sähköä. Alright, ja sitten me vetään tosta. Noin. Me pitäis myös vetää tie tuosta. Mä just hoksasin tänne ihan vaan sen takia, että kun se on mahdollista. Ihan vain sen takia, koska me voidaan tehdä tietoista. Hei, voidaanko me tehdä oikeasti muuten näin? Tulipa mieleen hauska juttu. Sori, taas perinteistä 4 tienveto. Okei, tää on tuo freewilli pois ja käytetään tota. Okei. Padolle ei ole pakko olla tie reittiä, mutta ne pitää ton nyt olla vielä ainakin. Ja katsotaan seuraavassa jaksossa sitten. Mä tiedän, että me tarvitaan lisää sähköntuottoa. Ja me nähdään seuraavassa osassa. Mä toivon, että te painatte sitä tykkää-nappia niihin videoihin, että se vaan parantaa sitä, että mä saan sitten enemmän katseluja ja katselijoita ja lisää tilaajia, ja mä tuun tekemään parempia videoita. Ja tietenkin jos on vaan mahtava, kun te painatte sitten jakaa, jaa nappia vielä sitten sen tykkäyksen jälkeen, ja tietenkin jos otuus kanavalla, niin uudet tilaajat aina tervetulleita. Mä pidän, että tilaajat tulevat ja tutustuvat materiaaliin, jota tarjoilen. Ja mähän nautin tietysti siis aina uusista tilaajista. Tilaajat ovat hyvin tervetulleita mieleeni ja ne ovat aina mielenkiintoisia minun mieleeni. Sillain, että tervetuloa kanavalleni, te jotka ei ole olleet vielä. Olette hyvin tervetulleita ja tää suunnitelma nyt olikin tyhmä idea, että laittaa noin päin niin, että tilaa, tykkää ja subbaa, niin olemme kaikki tyytyväisiä. Vai mitä? Tilatkaa, tykätkää, zubatkaa, niin olemme kaikki onnellisia ja karvaisia miehiä sen jälkeen. Mutta hei, nyt tämä video on tässä. Moikka, moi!